Hello. Oho. Ai. Vähän hassusti tulee toi valo. Katsotaas. Mennään sitten tämmöisellä moodilla. Jes. Tervehdys. Ja tervetuloa pitkästä aikaa videon kimppuun. Ai ai. Eletään perjantaita. Ja 28. maaliskuuta. On aikamoinen kevät. On liki kaikki lumet lähtenyt täältä Karkkilan huudeilta. Ajattelin tämmöisen viikonlopun bikepackin retken tässä nyt vetästä. Viimeisestä retkestä onkin sitten aikaa. Niin kylläpä tuntuu hyvältä lähteä. Pitkästä aikaa vähän dudella. Täyspakkaus päällä lähtee vähän mettään. Töistä tosissaan karauti. 4 pääsin töistä ja suoraan siitä talutin duden duunista pihalle ja karautin matkaa. Ja ajelin tosi rauhakseen. Siitä suunnistin heti tonne Toivikkeelle. Menin Toivikkeen maja ohi siinä. Ja fiilistellen vaan vähän niin kuin silmittyen retken tekemiseen. Sitten sieltä Parsilanjärven kautta vähän koukkasi uusille poluille, niin siellä sitten heräs oikein semmonen niin kuin seikkailufiilis, kun pääsi vähän uusille reiteille. Niin. Oli kyllä tosi hienoja vanhoja mettäautoteitä pitkin sai mennä isojen kuusien keskellä. Ja nyt sitten tulin tänne Koirakiven kallioiden huudeille. Oli
tunkkaaminen toi mäki ylös tosta. Enkä saanutkaan täyspakkaus päällä pyörää tänne, vaan piti sitten laukut kantaa vähän matkaa tossa erikseen. Mut upean rauhallisen paikan löysin täältä. Missä nyt sitten alan riippumatossa vähän evästä tekemään. Mulla on tässä vähän tommosta makkarapastaa. Tän viikonlopun retkimeiningit on vähän silleen, että ollaan vähän kaasujen varassa. Mennään vähän tälleen puskaparkissa. Ei mennä millekään niin kuin laavuille eikä tulipaikoille nyt ollenkaan. Niin yksi semmoinen teema tällä retkellä on, että miten saa niin kuin nopeasti tehtyä ruokaa. On mulla tossa niin kuin myöskin noita mettämau pakastekuivattuja ruokia sitten mukana, mutta tälleen iltasella niin hyvä tehdä ihan kunnon sapuskat, niin maistuu sitten unet paremmin. Mutta katsotaan tarkemmin mitä mulla täällä on kaikki. Elikkä on pastaa. Valitsin tämmösen Torino kaurapastan, koska tää keittyy vaan 5 minuuttia. Ja kun makkarapastaa tehdään, niin tämmöstä Texas Joe raakamakkaraa. Niin heitetään siihen kylkeen. On vähän tomskuu. Sitten on sipulia, porkkanaa, valkosipulia. Ja sitten pistetään pikkasen kipparijuustoa vielä sinne kylkeen. Eiköhän me noista sapuskat saada väännettyä. Aloitetaan se siitä, että keitetään toi pasta ensiksi. Missä ne tuolta tulukset? Keitetään pasta ensiksi. Ja sillä väliin kun pasta siinä alkaa kohta keittymään, niin pilkotaan niin muutama kynsi valkosipulia tohon. Onpas tiukka. No, ei meinaa lähteä. Kynnet irti. No, tuolta. Parikynttä riittää. Ja pistetään sinne kokonainen punasipuli. Ja porkkana tosta. Jossain oli puukko. Niin. Säästellään vähän makkaroita tuonnemmaksi, niin mä luulen, että 1 makkara riittää. Siinä olisi kaikki valmiiksi pilkottuna. Noin sitten vaan tuossa kohta ruskistetaan, kun saadaan tää pasta ensiksi kiehutettua kypsäksi tässä. Ja tosissaan, kun tää ottaa vaan 5 minuuttia, niin ne on kypsiä. Nostetaan se vaan tuohon sivuun ja sitten pannutulille ja pikkasen öljyä siihen. Ai, alkaa nälkä tulemaan. Nää sitten vaan tässä käristellään makkaroihin vähän väriä ja että sipulit kuulottuu, niin se on sitten valmis. Sitten vaan sotketaan noi keskenään, niin päästään syömään. Sitten vaan tänne pastan sekaan
Jännä täältä niinku tää loppuvesikin imeytynyt näihin pastoihin, ei tarvii vettä edes kaataa pois, tuli oikea määrä. Kaasusammuksiin ja kumotaan vaan nää tänne pastan sekaan. Ja muutama tomaatti vielä sinne. Oi. Siinä olisi tän illan mättö valmiina. Vähän oli luontoa mennyt sekaan. Ja hyvää on. Niin tosi nopea valmistaa. 5 minuuttia keitty suurin piirtein toi makaroni. Ja varmaan 5 minuuttia, no ehkä 10 minuuttia ruskistelin noita sipuleita ja makkaroita tossa. Niin. Ja nyt sitten vaan ääntä kohde. Jotain mausteita mulla tuossa on. Vähän mukana. Aina niin sinne vois vähän pippuria tosta laittaa vielä. Suolaa ei tarvii. Toi makkara on itsessään niin suolainen, niin se riittää ihan hyvin. Nyt toi pikku pippuri varmaan tekee tälle terää. Oi, meinashan se unohtuu. Jestas. Niin tohkeissaan tässä nyt vääntää. Laitetaan nyt sitten, kun tätä kertaa on. Muutama siivu kipparijuustoa vielä tonne antamaan makua. Sitten mä keskityn kuulkaas syömiseen, niin mä jatkan sitten vähän höpöttelyä. Ai. Kun saan tämän kitusin heitettyä, ettei tää nyt jäähdy tässä. Noin. No niin, se olisi sapuskat syöty. Lähti nälkä. Ai, kello raksuttaa 8:30, niin kyllä se alkaa tää päivä olla taputeltu. Alan tässä heittää vähän kerrastoa päälle ja painelemaan pehkuihin. Lueskelemaan kirjaa. Otin niin Matti Rämön Polkupyörällä Islannissa kirjan lukuun. Mä luin tän jo kerran ja ajattelin lukasta uudelleen. Yritin, että olisin tällä reissulla Rämöön törmännyt, mutta se jää seuraavaan kertaan. Herra ei ehtinyt mun poluille tällä kertaa. Että miksi luen Polkupyörällä Islannissa? No, osa teistä varmaan tietää, että olen alkanut vähän tohkeilemaan, suunnittelemaan vuoden päähän retkeä kesälle 26. Meikä täyttää 50 ja fillaripäiväkirja 10, niin juhlan kunniaksi ajattelin lähteä noin kuukaudeksi Islantiin. Niin sen takia olen vähän käynyt opuksia läpi molemmilta Rämöiltä, sekä Sadulta että Matilta. Satu Rämö, koska hän on niin kuin asuu Islannissa ja Hildurit on kirjoiteltu, mutta hän on myös kirjoittanut matkakirjoja niin Islannista, niin niihin tässä on paneutunut ja tuun jatkossa paneutumaan kahta kauheammin. Pien kuume päällä, matkakuume sinne. Mut joo, taisi mennä alkuhöpöttelyt tuossa vähän niin kuin pörssilleen niin sanotusti. Eli 2-3 yöretki tiedossa. Nyt on perjantai, huomenna on lauantai
Ja huomenna mä poljen jonkinmoisen lenkin. Oon karttaan piirtänyt aika pitkänkin, olisikohan siinä ollut 60 kilometriä. Niin vähän lenkkiä. Ja ajatus on löytää itsensä Konianvuorelta. Konianvuori on tuossa Vihdissä Rokokallion vieressä. Upean näköinen luontokohde. Niin kivutaan sinne. En ole ihan varma vielä, että minkälaisen lenkin sinne teen. Katsotaan miten poljen pyörii. Ja sitten siitä kun sunnuntaina herään, niin lähden sitten takaisin Rauhakseen Karkkilaan päin. Varmaan Vihdin kirkonkylän kautta kurvailen sitten tonne. No, mikä sen lintutornin nimi on? No, oli mikä oli. Niin kurvataan lintutornille siitä kotimatkalla ja heräsi tänne polkeessa ajatus siitä, että jos menisikin sitten vielä sunnuntai ja maanantai väliseksi yöksi johonkin siihen ihan työpaikan huudeille yöksi ja olisi sitten vielä senkin ulkona, sen sunnuntai ja maanantai välisen yön ja sitten maanantai aamuna siitä pyöräilisi töihin. Joten semmonen retki tiedossa. Katsotaan vähän, että miltä se luonto tänä keväänä näyttää ja katsotaan mitä vastaan tulee ja minkälaisia maisemia nähdään. Joten pysyhän tarakalla ihmettelemässä taas näitä mun jorinoita ja sekoiluja. Jes. Oikein hyvää yötä. Nähdään huomenna. Se on moro. Kas hyvää huomenta. Oi. Kylläpä oli mainio herätä täältä tähän aamuun. Varmaan tunnin verran vaan pötköttelin ja kuuntelin luonnon heräämistä. Lintujen laulua ja ylilentäviä lintuja. Kevät on vahvasti täällä. Ensimmäiset kurjetkin kuultu. Tosta yli pyyhkäs joutsenia ja hanhia. Ja sitten kun tästä itteni sain ylös raapastua, niin kävin vähän kävelemässä tuolla Koirakalliolla. Tää on niin uskomattoman näköinen metsä, tämmönen vanha. Tää on luonnonsuojelualuetta siis. Niin täällä ei oo mettäkoneet vähän aikaan käynyt. Kaatuneita puita sikin soki, että saa vähän reittiä katsoa mistä menee. Sielu lepää. Mennään hetkeksi ihan niihin maisemiin vaan ihastelemaan.
Ja sitten kun tuosta kävelyltä tulin tähän, niin aloin tekemään aamupalaa. Tein tommoset makkaramunakkaa ja hyvän leivän kanssa ja hyvät siivut juustoa sinne. Ai. Ja vielä vahvat kahvit siihen. Jaksaa tää päivä lähteä käyntiin. Oi. Ajattelin tässä höpöttää aamuhöpinät, kun on rauhallista. Tuohon kun taas tien päälle lähtee, niin varsinkin toi alkupätkä, niin sen jo eilen huomasi, niin paikoin aika liukasta, niin siinä ei auta paljon alkaa kameralle höpöttelemään, kun pitää keskittyä, että pysyy pystyssä. Ja ajattelin mennä vähän lepposemman päivän. En varmaankaan lähde sitä 60 kampeamaan tänään, niin mennään lepposesti. Tein 2 eri reittivaihtoehtoa tuolla Outdoor Activen kartassa, että semmoisen pidemmän 60 ja vähän lyhkäisemmän 30, niin enköhän mä lähde sitä 30 nyt menemään. Niin tulee siinäkin uutta reittiä ihan tarpeeksi itselle. Vähän uusia teitä. Jos vaikka ennättäisi sit sillä Rokokalliolla vähän käydä niitä kallioitakin ihastelemassa, niin ei ole semmoista kiireen tuntua sitten. Ja sehän näillä mun reissuilla on vähän se tarkoituskin, että pitäisi se kiire jättää pois. Joo. Tästä taas tovi menee, kun saa tää leirisä lyötyä tässä kasaan. On vähän tullut taas levittäydyttyä tähän näin. Sitten taas pyörä taluttaa tosta tonne alas ja kamat perässä. Tien päälle. Joten tänään mennään Rokokallion kautta Konianvuorelle. Pysyhän tarakalla mukana ja ihmettelemään, että minkälaisia maisemia tämmönen aurinkoinen kevätpäivä retkeilijälle tarjoaa. Pysy tarakalla. Se on moi. Helis huijakkaa. Melkein kyllä pitää ottaa jotakin pois. Se on kevät. Ja sen verran nousumetriä tulee ja toi tie on paikoin aika tervasta. Niin märkää, että toi rengas imee kuin sieni kiinni tonne tienpintaan. Ja on lämmin. Täällä on varmaan se 10 astetta. Mä arvoin pitkään, kun kamoja valitsi, että ottaisiko shortsit mukaan. En ottanut. Olis pitänyt. Mut lasketaan sukkaa ainakin alas. Meinaa vähän alkaa keittämään. Oi. 13 kilometriä tultu. Onhan tää hidasta. Tosi hidasta.
1,5 tuntia tehty matkaa. No, mihinkäs tässä on kiire? Ei yhtään mihinkään. Ai. Joten nyt Snickersin mentävä tauko tähän väliin. Ja vähän leputetaan jalkaa. Mut joo, tosi makeeta tienpätkää. Kyllä siihen vähän pikitietäkin mahtui, mutta tosi nopeasti pääsin sitten kurvaamaan puomin ohitse ja luulin jo, että tuli tie vastaan, mutta pääsin sitten jatkaa matkaa. Sitten tämmöstä rauhallista hiekka-autotietä upeassa maalaismaisemassa. Yhden auton nähnyt tässä hiekkatien. Saa rauhakseen mennä. Ootellut vähän, kun tuossa on noita taloja ollut, että joko siellä talon pihalla olisi joku, niin tohtis kysyä vesitäydennystä. Alkaa repusta toi 3 litran juomarakko ole aika tyhjä, niin jotta saisi se vesirakon sitten täytettyä ennen kuin illan suussa sitten itteni sieltä Konjanvuorelta löydä. Niin ei tarvitsisi olla sitten huolissaan veden määrästä. Se ei ole hyvä, jos se loppuu. Yes. Jatketaan kohta. Joo, moro.
Ai ai, täällä soppa valmistuu. Mettänmaun poromiehen savuporokeittoa. Ai ai. Alkoi vähän nälkä kurnimaa. Joo, reittiin luovittiin vähän muutoksia. Mihinköhän mä jäin höpötyksissäni. No, sinne Rokokalliolle kumminkin suuntasin. Mutta niin, mulla on ollut monta kertaa mielessä, kun siinä Rokokalliolle on muutama vuosi sitten tullut semmonen luontopolku. Niin lähimpä katsomaankin Munamäen. Ja se olikin upea. Pikkasen haastava tuolla Juhdan kanssa kulkee. Piti ajoittain vähän tunkkailla jyrkempiä mäkiä ylös, mutta niin. Oli elämyksellinen pien pätkä. Jotenkin tosi makeeta vanhaa mettää ja ai aurinko paistaa ja kyllä retkiukkoa nyt hemmotellaan ihan olan takaa. Piti ihan paljaan varpain heittää ja ajaessakin toi tuulitakki pois päältä, niin on lämmin. Pikkasen väärä kenkävalinta, kun se vähän lupaili eilen, että olisi vettä satanut eilen, mutta eihän se sitten satanutkaan, niin on nyt tämmöiset Gore-Tex-popot jalassa, niin meinaa pikkasen hiostaa varvasta niissä, mutta ei se haittaa, kun saa kengät välillä pois, niin tuulettuu ja kuivaa. Hieno paikka, kerrassaan upea. Siellä oli vähän tarinantynkääkin sit siellä huipulla. Ja kyllä tässä kun on noita teitä ajellut, niin kyllä täällä tämmöstä munan näköistä murkulaa on paljon. Tosi pyöreitä kiveä. Hirveitä määriä. Makea mesta. Oiskohan tää jo kypsää? Kuuma. On se. Kaasu pois päältä. Annetaan vähän aikaa sen vaan siinä vielä tekeytyä. Päästään syömään. Ai. Joo. Retki täyttää tarkoitustaan paremman kerran. Kiireetöntä matkantekoa, upeita maisemia, hienoja metsiä. Perhosia lentelee kans joka paikassa. Sitruunaperhoset on herännyt ja leppäkerttujakin pari nähnyt. Kyllä tää aurinko ja lämpö saa luonnon heräämään nopeasti. Kunhan vaan nyt satais vettä jossain kohti, niin vähän toi pöly lasehtis. Meinaa vähän silmiin käydä tossa teillä kun ajelee. On siitepölyä ja katupölyä niin älyttömästi. Joten tähän väliin pikkunen vinkki, koska kun kerta siitä tuli puhetta. Tää ei ole maksettu mainos, koska on töissä täällä mestassa, ketkä näitä tuo maahan. Allervex. Eli silmäsuihke. Voi laittaa niin kuin suljetulle silmeille ja räpytellä vaan. Helppo annostella. Ei paina paljon tämmönen puutteeli mukana. Ja helpottaa tuohon silmien kutinaa ihan tosi nopeasti. Tälle kaikki peukut pystyy. Allervex, muista. Ai. Joo. Tästä joku tovi vielä on sinne Konjanvuorelle. Rokokallio ja Konjanvuore on suht lähekkäin toisiaan. Siinä ei hirveä välimatka ole, mutta kai mä jonkinlaisen kiepautuksen tosta tein, kun
Niin uutta uraa taas tässä painellaan menemään, että saa nähdä mitä vastaan tulee. Mutta se selviää kohta. Ei me kauan. Jes. Mä aloitan syömään tota sapuskaa tossa. Hirveä nälkä. Ettei se pääse kans jäähtymään, niin palataan sitten tien päällä. Asian juureen. Ciao moro. No niin, morjes. Teinpäs vähän sapuskaa. Ja se tuli nopeasti. Eli riisiä, lohta, toki sinne nyt vähän tuorettakin, niin sipuli ja valkosipuli kuulotin ensiksi. Sitten laitoin tommosen valmis riisin siihen, että se ei tarvitse kuin kuumentaa. Ja sitten kylmäsavulohta ja vähän kipparijuustoa tonne mausteeksi. Ensimmäistä kertaa tämmöistä ruokaa. Ja on helppo tehdä. Ja tää ei kyllä voi olla pahan makusta. Ai ai. Maistuu. Ja tosi nopeasti tuli. Niin ei tän retkiruuan aina tarvii olla silleen niin kuin älyttömän kurmeita ja monimutkikasta. Vaan niin kuin sä pystyt niin kuin helposti ostamaan tämmöisiä puolivalmiita raaka-aineita ja lämmittää sitten niitä täällä. Ja kyllä tää voittaa helposti semmoset kaikki pakastekuivatut sapuskat, kun on pikkasen välillä vähän niin kuin tuoretta ja oikeita ruokaa. Niin maistuu. Oi, mutta onnistuskohan tässä höpöttelyt vähän niin kuin sapuskoinnin lomassa? Aika raskas päivä kaiken kaikkiaan. No toki painava pyörä, kaikkineen kamoineen ja tuli vähän polkujakin ajettua ja osa noista hiekkateistä on kyllä tosi tahmeita. Eikä ollut helppo tää lähestyminen tännekään. Tossa oli jonkun verran kaatunut puita tohon tien päälle ja
niitä piti pikkasen kierrellä ja kaarella, et pääsi niin kuin läpi. Pari viikkoa takaperin, palaan siis vähän taaksepäin ajassa, että siis Konjanvuorelta, hei, joo, täällä on tullut käytyä useasti ja aina niin kuin tullut tosta niin kuin suoraan ylös, missä on aivan upea hiidenkirnu. Tänne tultua niin mä kävin vähän kävelemässäkin ja kuvailemassa tuossa noin, niin käydään vähän kattoo fiiliksiä sieltä nyt. Niin on kerrassaan upea paikka. Mutta tosta sä et pyöränkaan ylös tuu. Niin pari viikkoa takaperin kävin perheen kanssa täällä vähän tutkimassa, vähän skauttaamassa mestoja, että pääseekö tänne jostain pyörän kanssa. Ensiksi tultiin tuolta niin kuin toiselta puolelle ja se oli aivan menemätön paikka. Ja sitten kun lähdettiin täältä pois, niin laskeuduttiin tosta, mistä mä tänään tulin. Niin rohkenin siis lähteä tänne sitä kautta. Ja työntähän se pyörä sieltä nousi. Kyllä siinä muutaman kerran piti puhaltaa välissä. Kun meinas vähän kunnon päälle käydä. Mutta semmonen 30 kilometriä tälle päivälle. Ja onneksi en lähtenyt ahnehtiin yhtään enempää. No toki se retki nyt ja näkemiset siinä niin kuin muovautui päivän mittaan. Et ei mun pitänyt siellä Munakalliolla käydä ollenkaan, mutta se tuli vähän niin kuin pyytämättä siihen. Rokokallion näkemiset jäi vielä toiseen kertaan. Mutta niin toi oli mainio uusi tuttavuus. Aika mainio kalliopaanaa siellä. Ai. Ja. Riippumatonkin sai tähän hitokseen hienoon maisemapaikkaan viritettyä. Ja mikäs tässä nyt on iltaa istuessa? Hirveä nälkä alkoi jo tulemaan, niin piti äkkiä tehdä sapuskat. Ja sit vähäksi aikaa lyön tähän pituvalteen ruoan päätteeksi ja vähän lueskelen kirjaa. Ja käyn sit varmaan illan puitteissa vielä vähän kävelemässä noita kallioita ja ihmettelemässä maisemia. Pitää sitten vielä iltapalaa jonkinmoista tehdä ennen kuin käy nukkumaan. Upea päivä. Ai jestas. Ja niin nättiä. Aurinko hemmotteli kulkijaa tänään. Mutta tällä kertaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, niin palataan sitten tovin päästä asiaan juureen. Se on moro. Ei tarvitse teidän näitä mun mässytyksiä kuunnella. Oi, morjes. Alkaa olla päivä pulkassa. Tein vähän lettuja iltapalaksi. Tulee ihan mukavan kokoinen lettuannos kyllä tuommoista yhdestä pussista. Kyllähän tästä 2 riittäisi helposti.
Mutta toisaalta tänään ollaan kyllä kulutettu sen verran energiaa, että ihan hyvillä mielin saan pistellä lettuja täällä yksikseni. Tuossa vielä kiehuu vedet, niin saan teetäkin vähän lämmintä sisään. Yllättävän viileä täällä kumminkin on, kun täällä paikallaan tössöttää, niin nyt tuli kyllä ihan tarpeeseen tämmönen kevyt toppa mukaan. Mutta tässä se on ilta mennyt ihan itse eestään. Kävin vähän kävelemässä tässä harjun päällä ja ihmettelemässä ja pötköttelin riippumatossa lueskellen kirjaa ja fiilistelle, ihmetelle, kuunnelle. Niin. Ei se sen kummempaa tähän iltaan. Mutta mä jatkan noitten lettujen syömistä ja teehörppimistä tässä ja sitten alan pikkuhiljaa käymään unten maille. Josko tänä yönä sais vähän paremmin nukuttua. Viime yö meni vähän horteessa. Kyllä mä nukuin, mutta niin vähän väliä heräili. Se on yleensä itsellä aina toi retken ensimmäinen yö menee vähän pipareksi. Niin joskos nyt retken toinen yö olisi pikkasen parempi. Oispa makeeta, kun nukkuis vaikka 8 asti. Ettei ihan 5:30 heräisi niin kuin tänä aamuna. Jes. Mä hyökkään näitten kimppuun, niin ei muuta kuin hyvää yötä ja jatketaan huomenna retkentekoa. Karkkilaan kohti ainakin lähetään. Saan nähdä, että kuinka pitkälle päästään ja jäädäänkö vielä yhdeksi yöksi sitten johonkin, mutta se selviää sitten huomenna. Joten hyvää yötä.